otetaan täältä ensimmäisenä toi, missä se R on siellä alussa, niin sä voit painaa tota kohtaa. Ja sitten otetaan vielä se ylimmäinen sieltä. Ja sitten täällä on nämä toista, etsi kuva, muistipeli, äänitä. Seuraamaan se etsi kuva. Kuuntele tarkasti ja toista. Paina sen jälkeen vastaavaa kuvaa. Rätti. Reppu. Muista aina sanoa mikä se oli. Reppu. Ruoho. Ruoho. Ruma. Ruma. Rapu. Rapu. Ryppy. Ryppy. Raja. Oliks tää se raja? Saat katsoa. Kokeile. Raja. Ei ollut. Mikä voisi olla semmoinen vaikka maanraja? Ruoka. Ruutu. Muista sanoa vielä, mikä se oli. Ruoka. Joo. Ruutu. Rikki. Sitten kokeillaan sitä äänitä. Kuuntele tarkasti ja toista. Rapu. Laita vielä päälle se. Rapu. Rapu. Sä voit vaihtaa. Repii. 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 Raapii. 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 Reppu. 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 Ryppy. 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 Riippuu. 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 Hyvä. Kokeillaan vielä lauseita. Eli otetaan täältä toi seuraava äänitys sieltä. Kuuntele tarkasti ja toista. Rata päättyy. Rata päättyy. Rata päättyy. Riita pitää sopia. Riita pitää sopia. Riita pitää sopia. Rätti on likainen. Rätti on likainen. Rätti on likainen. Raja on kiinni. Raja on kiinni. Raja on kiinni. Sukkaan tuli reikä. Sukkaan tuli reikä. Sukkaan tuli reikä. Iso varmasti pilkottaa. Hyvä.